Moikka taas kaikille ja tervetuloa Vubu TVn pariin. Tänään mä pelailen jälleen tätä Goat-simulaattoria ja lähdetään tutkimaan, jos löytyisi jotain uusia paikkoja täältä vielä. Mä en usko, että mä oon löytänyt vielä kaikkia, joten lähdetäänpä tutkailemaan. Okei, mä lähden nyt sitten vaikka tästä. Mennään tuosta auton. Oi, eikä. Oi, okei, no sehän lähti hyvin käyntiin. Mennään eteenpäin. Nimittäin mä lähdin nyt tänne metikköön pyörimään. Mä en tiedä mikä tää alue on, mutta tehdään katsoa, onko täällä mitään elämää tai ihmisiä tai mitään ylipäänsä. Mä en muuten tiedä, onko tässä jotain rajoja tässä pelissä, että kaipa tässä jotain on, että ei voi jonnekin mennä. Lähdetään katsoa näitä reunamia. Mitä tää? Hei, täällä on tyyppejä, tänne mä meen. Mitä nää tekee? Mikä tossa keskellä on? Vuohi! Hei, ne tsemppaa sitä. Ai ai ai, tää on joku vuohitappelu vai? Onko? Hyi olkoon. Älä nyt viitti, en mä edes osunut. Tappelu! Äkkiä ne pois sieltä kentältä. Aha. Näillä on kyllä vähän tekemistä. Oi! Oi oi oi, näitekö te ton? Toi on muuten vihanen. Mitä siellä on? Siellä on jotain kalloja. Näillä on kyllä todella vähän tekemistä tässä kaupungissa, jos ei muuta keksi kuin vuohitappelut. No onhan näillä se huvipuisto siinä toisessa kaupungissa, että jos ne on tässä näin ne huvit, niin kyllä ne on vähäisiä. Mutta on halpaa huvia, hei. Oh no. Mitä tässä niinku pitää tehdä? Mä oletan, että mun pitää tapella tämän toisen vuohen kanssa. Huonolla menestyksellä, nyt ukko on tuo kehässä. Tekeekö ne muuten, jos tonne heittää jonkun tyypin, niin tekeeköhän se sille jotain? Kattokaa. Hirvee pässimpää kirjaimellisesti. Oho. Okei, ehkä olisi kannattanut mennä noin lähelle kattelemaan Mäkään en näytä kohta kauhean elävältä, mutta hei, kattokaa mitä mä löysin. Täällä on jotain lihakimpaleita. Mä vien tän sille. Nuolen liha. Okei, annetaan tää. Oi, okei. Ei se oo yhtään sen kiltimpi silti. Syöks nää lihaa muka? Vai mistä nää lihat on peräsin? Minkä lihaa mä nuolen tässä? Hetkinen, vai onks nää näiden vuohien lihoja? Hyi, että yök. Ehkä me jätetään toi liha tohon noin nyt toistaiseksi. Ällöttäviä tyyppejä. Hei, keksitään sitten jotain uutta. Älä sinä sinne me itkemään, itteppähän oot tän keksinyt. Mikä toi kultainen vuohi on muuten? Sit kuuluu tommonen kummallinen ääni aina kun mä menen siihen. Saaks mä siitä jotain pisteitä? Mä otan tän nyt tästä kostoksi. Mä vien tän tolle. Kattokaa, mitä siinä tapahtuu. Nujersiks mä ton vuohen tällä? Oh no. Mä ajattelin, että sä vois iskeä tätä. Kyllä se vissiin osukin vähän siihen. Viedään lisää. Tästä saat. Okei, sehän oli hyvä ilmalento. Katsotaanpa sitten. Ui, oi oi oi. Mainiota. Hei, nyt tää rupee vähän kyllästyttää pikkuhiljaa. Mä teen sillä lailla, että mä yritän pelastaa ton vuohen tuolta kehästä. Saaks mä sen mukaani näin? Okei, mä onnistuin saamaan sen mun kielellä tähän näin. Voinko mä tän niinku jättää jonnekin? No, tuus nyt mun mukaan. Mä yritän hyppää tästä yli. Mä vien tän pois täältä. Noni. Okei. Tuliko tässä joku raja vastaan? Nyt mä en pääse enää tonne eteenpäin. No pelin rajat on tullut vastaan. Ei, mihin mä vedän tätä? Mihin saakka mun kieli oikein riittää? Okei. Ehkä mä en saa sitä tänne. Mun kieli on tuo aitojen välissä. Tää nyt me ihan niinku pitäis. Okei, ui! Okei, tää on tämmönen kunnon kuminauha näköjään tän kieli. Mä vedän sen tänne. Kuin pitkää tää riittää oikein? Oikeesti mä testaan. Mä vedän tätä niin kauan, kun tää vaan tulee täältä perässä. Vai tuleeko se sieltä perässä? Mä en tiedä. Mä menen tänne. Lähteekö irti? Kieli vai se eläin? En mä tiedä kumpi. Missä se on? Tuolla. Wow. Mä menen tänne. Katsotaan. Hetkinen. Oi. Oi, oi, oi. Mä osuin puimuriin. Eikä. Hopsista rallaa. Kasku ei käynyt mitään tälle. Hei, mut nyt mun kieli lähti irti siitä eläimestä. No ei se mitään. Mä menen takas tonne puimurille. Mä menen katsoa, mitä siellä tapahtuu.
Miksi siellä on tommonen? Okei. Hei, siellä on joku tyyppi. Kattokaa. Täällä on ihan oma buugi menossa täällä. Tyyppi pitää selkeästi taukoa. Eikö ton pitäisi puimuroida tuo pellolla? What is happening in here? Ilmeisesti musiikin paikkaa toimittaa tälle kaverille tää puimuri. Otetaan tää mukaan tästä näin. No niin. Katsotaan kuinka pitkälle me saadaan tää. Kattokaa, tossa on sen auto varmaankin. Mä vien tän johonkin, mutta mä en tiedä mihin. Okei, no se jäikin itse pois matkasta. Ihan sama, en olisi halunnutkaan viedä sitä mihinkään. Mennään eteenpäin. Nimittäin mulla tuli taas tossa seinä vastaan. Tää ei kerta kaikkiaan suostunut mennä pidemmälle tää vuohi. Tossa on selkeästi jotkut rajat, jotenka mä yritän nyt löytää jonkun alueen, mihin mä vielä pääsen. Mun on vaan mentävä nyt tänne aidan yli. Katsotaanpas tästä, mä yritän hyppää tästä näin. No niin, sehän oli kivutonta. Okei, no mut hei, me ollaan täällä taas. Ja kattokaa, ne on ottanut uuden uhrivuohen tänne. Ai ai ai, mitä kävi edelliselle? Mä en halua tietää. Me mennään nyt sivuttaen tälleen varovasti tän tyypin yli. Katsotaan, onks tää... Oi, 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 tää on ihan yhtä vihanen. Millä ne saa pidetty sen tossa keskellä? Ilmeisesti ne tsemppaa sitä kovasti. Tarjotaan tälle vähän lihaa. Oi, ei sitten, okei, liha lentää. Noni, okei, mut mennään sitten eteenpäin. Mä nimittäin löysin tää tämmösen vuohihengen. Tää varmaan kuuluu just sillä lailla niinku lausuu. Okei, onks tää nyt valmista? Mä oon ilmeisesti aika hyvää mallia saanut tän. Täällä oli tämmönen, varmaan joku tämmönen rituaalipaikka taas tai joku. Ja tota, nyt näyttäis huonolta. Mä oon jäänyt varmaan tänne kivien väliin. Joo, mä oon nyt jäänyt tänne jonnekin jumiin. Mitä tässä pitää tehdä? Apua, mä en pääse täältä millään. Mä painan täältä synny uudelleen. No niin, nyt näyttää vähän paremmalta. Pystyy jo hengittää. Okei, tästä tää lähtee. Mä lähden uudelleen liikkeelle. Tuo näyttäisi olevan jotain happeningiä, joten mä suuntaan sinne. Mikäs täällä oikein on? Täällä on joku mielenosoitus. Oi, kattokaa mikä sisääntulo. Oi. Mitä ihmettä? Ensin toi tyyppi hurras ja sit yhtäkkiä ne lähti niin oi, vitsi mitkä liikkeet. Näittekö te tota? Ei näillä kavereilla voi kyllä olla mitään lihaksia, kun ne kaatuu ihan itsestään. Oi hyvänen aika, mikä meininki. Oh. Kattokaa, mut noi haluu sinnikkäästi nyt kannattaa tota niiden aatetta, mikä se ikinä onkaan. Mitä siinä lukee? No pointy food. Okei. Jaa, mitähän se sellainen no pointy food mahtaa tarkoittaa? Ei mitään käryä. Mutta hoidellaan nää nyt pois tältä alueelta. Okei, noin meni tonne jonnekin kulmalle. Mä jäin tähän jumiin sätkimään, okei. Hei, nyt mä pääsin pois. Mä jatkan matkaa tonne ylemmäksi, koska ei noista näköjään pääse eroon, niin olkoopi siinä sitten. Mennäs kattoo tänne näin. Mä haluan just mennä kattoo näitä reunoja, koska jos täältä vaikka pääsis johonkin uusiin paikkoihin. Hei, mitä täällä on? Soihdut, sammu. Okei, no ehkä ei enempää. Tota, mitä täällä on? Hyi, mikä paikka tää on? Kattokaa. Ohohoho. Tää on selkeesti nyt joku rituaalipaikka. Mitäs tää nyt meinaa? Tapahtuuks mulle tässä jotain? Mitä tässä pitää tehdä? Tossa on jotain numeroita tossa sivussa 5. Okei. Okay. Pitääks tähän tuoda joku? Noit ihmisiä? En tiiä. Mä käyn hakemassa. Katsotaan mitä tapahtuu. Lähetään noukkiin. Tuollahan tota porukkaa on. Okei, okay, tässä on ensimmäinen. Tämä mä nyt valkkasin tosta, kun se sattui tohon eteen. Näin. Ja voitte arvata, että tossa meni vähän aikaa, että mä sain sen raahattu. Jes, ensimmäinen kandidaatti on siinä. En mä kyllä tiedä, teekö mä tätä oikein, mutta ihan sama mä kokeilen nyt vaan. No sehän näyttää reippaalta. Ei kai se katoo mihinkään tosta. Ei se kyllä. Mä yritän just tässä hyppiä katsoa, että reagoiko se jotenkin, mutta mä en tiedä hyppiks mä sen päällä edes. En mä vissi osu siihen. No sehän on hyödyllistä ja tehokasta. No ei tuo kauhean elosalta näytä, että tota...
Okei, eli mä saan mun jaloilla sitä liikutettu näin. Mutta ei muutenkaan. Ei kai toi mihkään lähe tosta. Toivottavasti. Okei, lähdetään hakemaan sitten seuraavaa. Kenetköhän me valkataan täältä näin. Okei, toi aluekin on ihan tommonen niin kuin ihme, tommonen suttunen ja sumunen. Wow, okei. Niin tota noin, niin siellä tapahtuu selkeästi jotain hämärää. Otetaan selvää, mitä, mistä mä haen seuraava. Mä haen täältä. Hei, täällä on legendat. Vuohi legendojen keskellä. Nuole Okke. Okke on hyvä valinta tähän hommaan. Ei, mä menetin Okken. Ei, mä painoin väärää nappia. Mä otan tän. Kuka tää on? Nuole Styvman. Styvman, sä lähet nyt mun mukaan tonne vuorille. Nyt kun on hyvä löyty, niin tästä kannattaa pitää kiinni. No niin, viedäänpäs tää sitten paikan päälle. Montaks meiltä vielä puuttuu? Hetkinen. Tota noin. Itse asiassa mulla kävi tossa sillä lailla, että mä hukkasin jo pari tyyppiä. Mä näköjään otin jonkun porkkanan tai jonkun tossa vahingossa, kun mä luulin, että mulla on ihminen siellä, niin en mä tiedä, miten voi sekoittaa porkkana ja ihmisen. Mutta katsokaa, nyt täällä on liekit. Onneksi sammu. Niin tota noin, niin mä menetin jo tossa pari tyyppiä, mutta ei se mitään. Onneksi täällä on valinnanvaraa. Nyt otetaan tämmönen. Tämmönen tyyppi seuraavaksi. Näitähän ei siis selkeästikään kiinnosta käveleminen. Ei sitten tuon taivaallista, jotenkaan ne lähtee tälleen raahaten mukaan. Okei, mäkään lähtis tänne välttämättä ilomieli. Mut hei, kattokaa, mun saalis on jo kolme tyyppiä. Tittididii. Te ette halua kuulla, miten kauan näitä metsästettiin tuolta alhaalta. Mutta tästä saa hidastettu tän touhun. Jos haluais oikein hitaasti tehdä, niin tänhän voisi hidastaa ihan vaikka kaiken, mutta ehkä me nyt ei haluta tai tarpeeksi hidasta tää mun tyyppien kerääminenkin jo itsessään. Mut hei, nyt mä jatkan noita etsintöjä. Ja nyt ton tyypin jalka jäi kiinni muhun. Ei voi olla totta. Millä mä saan sen irti? Okei, mä hypin vähän ilmas. Noniin, nyt irtos. Ei, kattokaa, kohta mä menetän nää tyypit. Niitä ei saa päästään niinku ton rajan ulkopuolelle. Kävi jo sillä lailla, että toi ensimmäinen meinas karata multa. Mut hei, nyt löytyi hyvä. Tässä on sitten seuraava. Tällainen hyvä yksilö. Mä en kyllä tiedä, mitä se yrittää siinä selittää, ihan kun mua kiinnostais. Ei se mitään, se sopii mulle mainiosti. Otetaan tää. Tää on vielä tällainen rauhallinenkin. Se yrittää selkeästi kertoa jostain jotain. Mut otetaan tosta kunnon ote polvesta ja lähdetään viemään tätä. Täällä on kyllä, tälläkin tyypillä on tällainen raitapaita. Samanlainen kuin siinä lyhellä, joka tuolla ylhäällä onkin. Ne varmaan löytää toisistansa kaltaiset. Tai siis jotain yhteistä ainakin on näillä tyypeillä. Ja tota, niin kuin näkyy, tuossa on tuo yksi tyyppi, ja tuossa mun yläpuolella äsken vilahti, niin sen mä menetin. Mä en sano sitä millään irti, se jäi tuohon sähkötolppaan. Mä en tiedä, miten mä onnistuin sen sinne hukkaamaan. Mutta tota, onneksi nyt saatiin nää. Nyt me viedään tää tonne paikan päälle. Täällä on painostava tunnelma. Mitä mut puuttuu? Puuttuuks mut vielä yksi tyyppi? Joo. Ei, kattokaa, toi meinas lähtee jo. Ei, sä tuut tänne keskelle. Siinä odotat. Näin. No niin, nää saa nyt ansionsa mukaan. Tai siis, en mä nyt tiedä ansaitseeks nää tätä näin ollenkaan, koska eihän nää oo kai mitään tehnyt. Nää on eri tyypit kuin ne, joilla oli se vuohi siellä ringissä. Mut ei se mitään, katsotaan mitä tässä tapahtuu. Mä menen hakemaan nyt vikan tyypin. Ja se löytyy tästä näin. Tämä tässä on hyvä yksilö. Oi, mitä se huutaa siellä. Hyvä, kun se jäi paikalleen, niin mä saan sen napattu tosta noin. Tää ei ole niin liikkuvainen kaveri. Tää on vähän rauhallisempi. Sehän sopii. Viedään tää tonne ylös vielä. Saadaan tää viimeinen viides tyyppi. Tai en mä tiedä, onks tää nyt tästä yhdestä kiinni. Mut siinä luki kyllä viiset. Mä oletan, että tänne pitää tuoda viisi tyyppiä, okei? Nyt jännitys tiivistyy. Mitä tapahtuu? Katsotaan. Tää laitetaan tähän. Hyi, kattokaa. Mitä? Mikä niistä tuli? Oh,
Verta verivuohelle, okei. Paholaisvuohi avattu, jes. Mä sain jo kuuden hahmon vai? Valmis rituaali. Uhraa hyvään tarkoitukseen. Hyi, mä sain tommosen. Hei, täältä tuli tämmönen valikko. Mutaattorit. Saanko mä vaihdettua tätä mun hahmoa? Yes. Mutta tää on hyvä kohta lopettaa, nimittäin mä jatkan seuraavassa jaksossa. Moi moi!